kaveri pääsee varikolle ja sitten kun ne muut ei käy. No niin, helvettiin. No niin. Oikein hyvää päivää taas kaikille. Mun nimi on Tove. Ja nyt ajattelin, että nyt pelattais Formula 2019, mutta nyt tehdään silleen, että mä ajattelin, että näillä kolmella, eli Mercedes, Ferrari ja Aston Martinilla en aja, koska nämä on liian helppoja, niin mä voitan noilla. Niin mä mietin, että jos mä otan SP-score, Bergio, eikö mikä Sergio Perezin. Ja tänne ajattelin, että voitais ottaa Venäjän rata. Laitetaan kuule 25 ja otetaan vaikka one shotti. Tosiaan triple level on 50 C5, eli niinkö niitä pottien vaikeustaso on niinkö keskiarvo. Joo, säännöt otetaan päälle, tuota turva-autoa ei oteta päälle. Ja kaikki on hyvin, no niin aloitetaan. Eli tosiaan Venäjän rata otetaan tällä kertaa. En tiedä yhtään mitähän tästä tulee. Kai tästä se varmaan sitten jotakin tulee. Mutta näin käy. Eli one shot on niinkö tää, että on niinkö yksi kierros, niin sit se pää niinkö niin, että jos saa nopeamman ajan, niin sitten tota on ykkösenä tai jollain muulla sijalla, mutta jos on kaikista hitain, niin sit mä oon tottakai viimeinen niinku pitää ollakin. Mutta joo, lähetäänpä. Tule ajamaan. SP Spore vai mikä tää nyt onka? Eikö minä, että mitä helvetti, no mulla on täällä auto. No niin, epic fail. Hyvinhän tämä lähti tämäkin. Hyvinhän tämäkin lähti käyntiin. Joku reissu. No niin. Oli meneekö ne epic faili? Hei, no niin, nyt me päästään ajamaan. Katsotaan, voitetaanko. Aika lujaa ainakin mennään, voin sen sanoa. Aika mukavaa ajaa tällä. Tosiaan vielä kettä kotona. Täällä on iska, mutta jotain autoja mä oon tekemässä, niin sen takia mä voin puhua tälle, että te varmasti kuulette nämä minun puheen äänen. No, sehän tulee vasta tuo ääni, mutta no, tää on helppoa. Vaikka kuitenkin leveli on niinku melkein niinku erittäin vaikeasta, se on kuitenkin melkein vaikeella, että joo, että on musta tullut pro driver, eli ammattilainen ajaa ja kaikki, ketkä ei tiedä. Niin varmaan musta on tullut ammattilainen, joku Hamiltonkin jäävi jo taakse. Ja monihan teistä osas ajaa vaan paremminkin, mutta no, minä nyt ajan tälle, niin minä ajan tälle. Syytä, minkä takia teen formulaa, niin mä en itse asiassa tiedä. Ihan vaan huvien vuoksi, kun ei olla ollut taukoa tästä formulasta niin kauan. Niin on se sen niinku kiva palata takaa sitä formulaakin ääreen. Ja sitten siitä tulemme maaliin ja tulemmekin ensimmäisenä, mikä ei ollut yhtään mitään uutta tullaan. Joo, excellent lap, eli tosi hyvä kierros, eli eipä ollut mitään uutta, että niin tota tultiin jälleen kerran ensimmäiseksi ja siihen tuli sitten toiseksi Hamilton ja Valtteri Bottas. Kuka tuli viimeiseksi? Mä varmaan arvaan Robert Kubica. Tää ja näin joo. Mitä? Minun tallikaveri oli melkein viimeisenä. Chot, nyt ei kyllä mene tallikaverillani hyvin, elikkä Lance Strollilla. Mut no niin, nyt sitten siirrytään kilpailuun. Joo, no mä skipataan tästä pois. Rasistrategia. Niin mä voin muokatakin, mutta ihan sama, mennään tuolla strategialla. No niin, ja siitä lähti ensin kolmas, neljäs, viides ja nyt lähti. Olipa aika äkkiä. Mutta hei, se taiti Bottas tulee, no tuohon ohi sillä sun rouhilläs. Ei tuo eli
pitäis melkein pärjää. Tälleen en oo hittanut, vittu perkele. Mä kuulet koukkaan tästä näin. Vähän käy parada ulkopuolella, mutta nois ketään. Katokas! Ei juokaa, sinne ne heti jää. Siis ei jumalauta, tää peli ei oo tosissas. Nyt ajattelin, että nyt olisi hyvä ottaa tämmönen niinkö, niin, että tästä ei tulisi niin ultra, extreme pitkää videota, niin silleen vähän tätä videota, mitä nyt sanoisin. Siellä on Mercedekset kyllä aika vauhikkaasti, niin vierekkäin. Jäi, no tuleepa niillä, onneksi tämä ei ole mikään urani. Se nyt pitää väliä. Joo, hyvä startti on kyllä. Sillä ne tulee perässä. Ja näin ikään. Viime formula-video korjaus oli niin Saksa-osaa kilpailu. Se oli kyllä hauska. No onko harvinaista, että niinku tämän tiimin formula on ensimmäisenä. Siis mitä ihmettä, ai 55 taso on jo mulle liian helppoa. Siis mä en vieläkään sano mitään semmoista videota, missä mulla olisi pikkusen vähän haastetta. Se on, mä tiedän, sen takia mä haluan, että mulla on vähän haastetta, että te pysyisitte näissä videoissa, tulisi näyttökertoja, että ei olisi niin tylsää, että mä vaan koko ajan puita. Mutta kun mulla ärsyttää, kun mä en ole tiedä, että minkä vaikeustason mä otan. Että tai niinku mikä on semmonen hyvä oikeustaso, mutta tiedättekö hei mitä? Mä itse katsoin YouTubesta joku semmonen, tein semmosen tekemän videon, niin mä, että kuinka korjata analoginen keppi, eli tämä L3-monen, tämä mikä tää nyt onkaan, joustiikki, no okei, okay, no niin, joustiikki. Niin, tää on toiminut ihan helvetin, ei oo vielä pelleillu yhtään mitään, tai niinku silleen kääntynyt itsestä tai vaikuttanut missään muissa pelissä, niin todella kyllä on todella hyödyllinen, että kiitokset hänelle. Voi että kun puhelimella ei saa sitä endcardia, niin mä laittaisin sen videon siihen. Mä ärsyttää, kun ei voi mennä pitää kaikki tietokoneita. Mä oonhan tuossa läppäri, mutta kun se on koulukäyttöä. Ja katokas kuule, kun on ensimmäinen varoituskorjaus niin koko helvetin kilpailussa. Hienoa. Nyt tosiaan on laatukin vähän, pikkusen vähän parempi mitä niissä muissa videoissa on ollut, kun mä jälleen kerran vähän säädin niitä asetuksia. Nyt on sitten parempi laatu. Tokas kuule, kun minä tein fastest lapin, eli kilpailun nopeimman kierroksen. Hetki, mikä 8-12. Mä teen taas silleen, niin kuin siinä Saksan osakilpailussa, että mä annan mennä sen mun tiimikapunan varikolle. Koska sillä ei tarvi hetkinen, mutta se on noussut vähän, koska kun katsoo karttaa tosta, mikä nyt ikinä onkaan, missä näkyy tuo tää rata, niin siellä näkyy tuo pinkki piste, on se minun tiimikaveri. Niin se on näköjään noussut, ja se on tosi hyvä homma, että hän on noussut. Koska se on kuitenkin mun tiimikaveri, niin totta kai se on hyvä asia. Niin mä teen taas silleen, että mä menen 12 kierroksena. Se on just silloin, kun on melkein viimeinen kierros. No ehkä mä meen. No ihan sama, mä menin 12 kierros, koska mä oon kyllä niin hyvä jänni, että ne kyllä jää jälkeen. Mä tein silleen. Mä tein tätä silleen. Oi, niitä pikkujatoja. No ei se mitään, mutta matka voi jatkua. Siinä. Noin. Tiukkaa matkaa. No okei, ne on kyllä tiukkaa. Ja siitä sitten pätkähtää neljännes kierros. Tein näköjään vieläkin nopeamman kierroksen. Okei. Siellä vaan
pottakset ja Newtonit jääpi. Kertonne taakse, okei, se oli kyllä aika lähellä, jälleen kerran oli lähellä. Myös kerran samalle, niin kuin siinä missä ajettiin niitä tehtäviä, niin kuin siinä luotukselle kävi, niin spinnaustudis, niin meinas käydä samalle. Ei muuten ollut kaukana, että olis käynyt samalla lailla. Onneksi ei lähtenyt käsistä, muuten on saattu se lähtenyt rengat ja kaikkia näin. Pelastuttiin ja pelastuttiin. Jatketaan vaan kilpailua tästä näin. Mennäänkö noin. Ihan smoothisti mentiin. Sitten seuraava matka. No joo, ihan hyvin meni tuokin matka. Aika hassun värin, että tämä formula oikeasti on, mutta mikä tämä on. Forever, mitä sillä on merkitystä? Tuo on joku huvipoisto näköjään. Siis mä kyllä tykkään. Tää on yksi mun lempparirata, tää Venäjän rata. Tää on yksi mun suosikista. Tää on tosi mukava. Tämmönen tosi geometrisen tuntunen rata, jota on. Niin. Ihan sama vaikka tää on tiukki, mutta se silti. 5. kierros, 8. kierros, niin pitää olla varikolle. Okei, niin 1, 2, 3 kierrosta vielä, niin pitää mennä sitten varikolle. Okei, sinne tulee taas ensimmäinen matka. Tosiaan Fortnitea ei nyt. Niin, alan puhumaan Fortniteista, niin tosiaan Fortnitea ei nyt tule pariin, mikä... Miten mä nyt selittäisin? Tota formulaa ehkä tulee nyt Fortnite-sia vähän enemmän. Niin. Miten mä nyt sanon, en minä tiedä. Kuitenkin mä vähän ihan... No okei, kyllä mä teen sitä Fortnite-sakin videoita kohta striimejä. Kyllä mä teen, mutta mä en voi vielä huvita mitään. Okei, tiimikaveri on vaan siellä noussut vaan koko ajan, kun katsoin taas tota karttaa tosta sitä. Joo, pala. Kyllä tieto on vielä mennä parin kierroksen päästä, mutta vaihtamaan mediumin. Tää on tuonne, koska siellä on näkyjille klerkki tullut kymmenneksi. Sitten siinä on pattas toisena ja sitten mun terrisseli minä tässä. Kuitenkin. Okei, no niin. Ui, toi on kyllä mukava, mutta koko siinä saattaa sitä menemään. Joo. Tänään ei mua kiinnosta, mikä se on. Tosiaan, tää ei toimi. Moi. Aha. Voi vitsi, mä... Voi että. Että, kun se nyt... Meni pitkäksi, kun mä keskityin tuohon radioon. Tämmöstä tää on, kun keskittyy tuohon radioon. Sä oot tuo idiootti. Okei, no niin, nyt ne klerkki on näköjään toisena. Okei. Pits. Gap to teammate behind is 26.3 seconds. Hää? Se kertoo, että millä sijalla se on. Se on 12. Mä en suomannut, että se kertoo, että se on 12. Että se kertoo sen sijaan, että millä sijalla se on tällä hetkellä. Niin se on 12. Eli se on melkein piste sijoilla, koska jos menee 10 lähtee, tai siis 10 alkaa ne, niin se pisteet.
jos siihen niin menee maaliin. Niin. Näköjään se on kahden tilannusta. Ja se pitäisi päästä kahden auton ohi, niin sit sun piste sivuilta. Se olisi kyllä mahdotonta. Edes yhden pisteen se olisi niin, sekin olisi. Sekin kelpaisi kyllä tosi, tosi täydellisen hyvin kelpaisi. Tosiaan. Enkat vaan kuuluu ja kuuluu ja kahdeksas kierros on se varikkokierros. Mulla on muuten vähän mietitystä, että miten nopeat ne tyypit on tällä kertaa. Että onko ne hitaat vai onko ne nopeat. Tässä ei kyllä mitään muuta vaurita, mutta kun renkaat vaan ehkä ne taas sitten 2 sekuntia, niin helppi, kun tollakin pitää mukaan puut päälle. Siis niinkö, mä tykkään tätä niin taas 2 sekuntia kestää. Se olisi kyllä tosi hyvä, jos ne niin nopeasti kestäisi. Mä oon idiootti. Mähän piti mennä 12 kierros, eikä mä oon taas idiootti. Mä nauratkaan vaan ihan vappas. Mä oon taas ihan idiootti. Mä oon ihan idiootti taas silleen. Mutta joo, hyvin taas meni, kun muuhun piti mennä 12 kierros sinne varikolle, eikä mikään 8 kierros. Että mun tiimikaveri pääsee varikolle ja sitten kun ne muut ei käy. No niin, helvettiin. No niin, voi vittu. Niin helvettiin, eikö sahtanaa. No niin, hyvänen aika nyt sentään tämän pelin kanssa. Voi helvettiin nyt sentään. Meneekö nyt kelpaa vähän? Niin tosi loistavasti, jee. Xbox, we're coming in this lap. Joo, minä en vielä mene tällä kierroksella. Pit stop. Se koko tiittaa nyt. Ääni kuuluu vähän huonosti. Hyvänen aika nyt sentään. Hei, hyvin meni. Stämmää.
Star Warsista tuosta varmaankin. No niin, kimeni, että päivänä sitten saakeli. Montakohan Flashback mä oon ottanut varmaan jotain 4 tai 3. Ketä 3 Flashback on ottanut, mitä hyvin meni. Kerran jo rengaskin lähtenyt ja näin, niin ketä tosi tosi kliin, tosi puhtaisin tämäkin kilpailuun. Siitä sinne, siitä meni sinne niin paljon kuin renkat kuuna. Mä en oo Espanjan okuluna tosta. Moottorikin on ihan kondiksessa ja näin ikään. Okei, no niin. Sitten mä ajetaan suoraan. Ei suoraan. Kohta tulee matka. Tiedän, että talvikaveri on tällä hetkellä varikolla. Mä en tiedä yhtä kuuluuko mun ääni tosi hyvin. Tää on monta kuuluu. Joo, mulla on tosi paljon aikaa käydä varikolla, hei. No ja sairaana. Paljon aikaa käydä varikolla. Hei, mä teen silleen niinku tuo, että pitäisikö mennä nytten varikolla. Mä kakit vaan menen nytten. Mä en vielä mene varikolle. Mä menen seuraavalle kiikalle. Sitäkäs seuraava. No, 8-12. Eli seuraavalla kiikalla menen varikolla. Se silloin jo porkko mennä varikollakin, mutta se on melkein viimeinen kierros, mitä järkee. On varmaan pakko mennä. Joo. 5 kertaa polttoainetta jäljellä, niin joo, kyllä nyt sen tietää, että sitä on 5 kiekkoa. Noitakin päämmössä. Silläkään. Sitten on kaasua sitä. Ai, meni taas jälleen kerran pitkäksi. Mutta mitähän tuo teki, en tiedä yhtään mitään. Tääkin se räpeiltiin. Bueno. Nyt tuli elintimoinen bueno. Siis ai, että kyllä rakista. Kyllä mä rakastan tätä peliä, mutta meni jotenkin siinäkin rikki ja näin. Tää hyvin menee taas. Mulla on ihan saakelisti aikaa käydä varikolla, siis ette edes arvaakaan. Jos mennään vaikka 10 sekuntia siitäkin, niin oli se mitä ensimmäisenä, että tosi yli mennyt. Siitä mä tommosin. No on mennyt pitkäksi tosi ihan. Tosi ihanaa, hei. No helvetin mukavaa. Menen kyllä tällä kertaa pitkäksi ympärillä. Okay, we haven't used both dry compounds yet. We still need to come in and fit the alternate compound. Mun on siis pakko mennä vaihtamaan rengat. Joo, tota mä justiin tarkoitin, että mun on pakko mennä varikolle, että mä en voi jättää sitä. Muuten mun tulee helentimoinen rangaistus, jos mä en käy varikolla. Tota justiin mä tarkoitin, että tulee penalti, penaltia tulee
kaapissa tai ei vaihda renkaita. Sitä mä nimenomaan tarkoitin. Mitä noin sit käydä tuolla? Huomenna on tämä kirjas pakko tavalla viikolla. Sähän mun tiimikaveri menee, okei se menee tuolla. Okei, mua musta tuolla alussa menossa, mä oon jo täällä asti. Wow, mikä ero, se on aivan helvetin monen ero. Okei, tämä hetkinen tilanne, mitkä koni on tilalla. Ensimmäisenä olen on takakinä, sit on lekkilekki ja sit on pottas. Nyt meitsillä on pakko käydä jo aika paljon kyllä kuulua nuoren kautta. Meitsillä on pakko käydä varikolla, koska molemmat tulee penalti. Eli siis rangaistusta niin on pakko käydä varikolla, eli siitä käydämme. No, tosin hyvin meni. Heti tota missä. Tosi hyvin meni. Anna. Jälleen kerran feilitti, mä en sit pääs. Oh my god. Mä en edes tiennyt, että näköjään on vaikee päästä varikollekin. No siinä on kun saa kello, että mä en jaksa kurjata. Kun näköjään noin vaikeeta on meidän varikollekin. Että se on, että tosi hyvin meni taas se. Että joo, siinä pinkkitakissa torottaa ja katsotaan se. Ai, 3 sekuntia, ai, 3 sekuntia meni. Ei ollut 2 sekuntia, ei ollut 2 sekuntia ja sitten lähdetään. Kaasupohjaa niin paljon kuin vaan autosta nähtiin. Sitten kilpailu jatkuu sitten nyt. Näin se homma toimii. Joo, tiiän kyllä, että on viimeinen kiitos. Mä en tiedä, minkä takia mun piti käydä varikolla. No, mä kävin sitten. Hetkinen, se tolppu muuten kaatu. Ja edelleenkin noin hemmetin paljon eroa. Se jumakaava, että on tosi paljon eroa. Niin, mitä mä tarkoitin? Tota mä just tarkoitin. Että jos mä käyn varikolla, niin se kestää kuin 2 sekuntia. 3 sekuntia, tässä on 3 sekuntia meni. Kun mä eka luulin, että menee alle 2 sekuntia, tai siis alle 3 sekuntia, mutta se meneekin sitten 3 sekuntia. No, mutta se nyt niin väliä on, mutta on se. Sekin tosi kova aika, että ei siitä niinku mitään. Mut hei! Pikkuhiljaa ollaan maalissa. Tosi hyvä asia. Sitten noin, että vähän ostanut niin sitten kaasupohjaa. Kunnille. Mä en tiedä mikä moottori tässä on. Ja siitä tulee näköjään maalilippu siellä heiluu. Näin ikään. Siitä noin, nyt saa juhlia kyllä. Voitto tuli jälleen kerran kotiin. Mä voin sanoa, että tää kilpailu ei kyllä minulle liian helppo. Se oikeesti mä voin sanoa, että tää oli tosi helppo. Onpas mut aikamoisen näköinen tyyppi. Aikamoisen näköinen. Ja siinä Sergio Perez, eli minä olen tossa kyllä. Jälleen kerran taas samaa videota pitää katsoa. Ja jälleen kerran kun minä voitin. Näin, ei se vummittakoo. Liian helppo vaikeustaso, kyllä. Nyt sitten tulee tämä podium-video, mutta kuitenkin. Siinä oli sitten SP-porella sitten ajettiin Venäjän kilpailu sitten. Voin sanoa, että oli kyllä saakelin mukava oli kyllä. Aijaa, että joo, ja etenkin teidän, kun se on mun heitkinen mulle. Näin ikään. Muistaa tilata kanava tuosta alhaalta, ja sit sä kun olet tilannut, niin
se kilikello siinä, tai se kello, kun vaan niitä klikko siitä, niin laita sitten, että kaikki näkyy, niin sitten saat kaikki ilmoitukset aina jokaisesta uusista striimeistä ja jokaisesta uusista videosta. Ja muista tehdä se, ja sitten tykkää kaikista videosta ja kommentoi kaikenlaisia mukavia asioita sinne kommenttikenttään ja näin. Mutta nyt katsotaan, nyt vilkuistaan Venäjän Grand Prix-tulokset. No Miemeitsi tuli ensimmäiseksi, Valtteri Bottas tuli toiseksi, sitten tuli Leclerc ja sitten tuli Sebastian Vettel. Max Verstappen, Alexander Albon, Lewis Hamilton, Kimi Räikkönen, Nico Hulkenberg ja Kimi Magnussen, ketkä tulivat pistesijoniin tuossa, missä on PTS tuolla reunassa, niin se näyttää sitä paneen, kun tuli pisteitä. Lance Stroll, ei ihan tullut pistesijoille, mutta ei voi mitään. Robert Kubica tuli jälleen kerran viimeiseksi. Näinikään. Kunhan me painetaan tuon Advance ja on tätä videopakettia, mutta hei, se olisi sitten seuraavaan luultavasti video tai luultavasti striimi, jompaa kumpaa videon tai striimiä, mutta kuitenkin se on nyt taas jälleen kerran. Moi moi!